Test, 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 test.
Very good evening, dearest friends. Oikein hyvää iltaa, rakkaat ystävät. And warmly welcome into our Ask Project. Sydämellisesti tervetuloa Ask-projektiimme. And this broadcast is sent over the Arctic Circle. Ja tämä lähetys tulee täältä pohjoisesta Kilpisjärveltä. Our Ask Project is many kinds of projects that we have been starting to concentrate upon, in which we are asking help. Nämä Ask-projektit ovat ohjelmia, joissa me sitten kutsumme apua eri kohteisiin. We know that this time is very special and very challenging for humanity. Tämä aika on erittäin erityinen ja hyvin haastava ihmiskunnalle. We have many dangerous things also challenging us. Meillä on hyvin vaarallisiakin asioita, jotka haastavat meitä. Master DK, whom we are studying, whose teaching we are studying, mestari DK, jonka opetuksia me tutkimme, has been pointing out this time that it is a time that hierarchy has been waiting already millions of years. Mestari DK puhuu siitä, kuinka tämä aika on aika, jota hierarkia on odottanut miljoonia vuosia. It is a little bit similar situation than it has been during the Atlantean time. Se on eräällä tavalla samankaltainen kuin Atlantiksen aika. The difference is that when the Atlantean humanity was very emotionally polarized, as our humanity is as well. Atlantiksen aikana ihmiskunta oli totaalisesti tunteisiin polarisoitunut, kuten myös tällä ajalla. But there are a lot of people who are already making the transition so that we have become mentally polarized. Mutta suuri osa ihmiskuntaa on jo siirtynyt eteenpäin, jossa mentaalinen polarisaatio on tapahtumassa. We have great opportunities. Meillä on suuria mahdollisuuksia, but we have a huge amount of challenges. Ja meillä on myöskin aivan uskomattoman paljon haasteita. One of the greatest of them is the climate change. Yksi suurimmista on tuo ilmastonmuutos. We know that the climate is influenced by many natural factors. Tiedämme, että ilmastoon vaikuttavat monet luonnolliset tekijät, including the Earth's tilt, johon liittyy esimerkiksi maapallon kallistuma, its orbit around the sun, sen kiertorata auringon ympäri, large volcanic eruptions, suuret tulivuoren purkaukset, changing ocean currents, muuttuvat merivirrat. Because we know a lot about how these forces work. Koska tiedämme paljon näiden voimien toiminnasta, we also know that none of them explain the sudden recent warming of the globe. Mutta mikään niistä ei yksinään selitä maapallon äkillistä äskettäistä lämpenemistä. And that is completely human influence, ja se on täydellisesti ihmiskunnan aikaansaama. Changes in temperature and the other impacts of climate change are becoming more apparent, and we're already seeing the effects all over the world. Lämpötilan muutokset ja ilmastonmuutoksen vaikutukset ovat vain yhä yleisempiä, ja näemme sen vaikutuksia jo kaikkialla maailmassa. For example, some islands no longer exist because of rising sea levels. Joitakin saaria ei ole enää olemassa merenpinnan nousun takia. Natural disasters like floods,
hurricanes and tornadoes are occurring more frequently. Luonnonkatastrofit, kuten tulvia, hurrikaaneja, tornadoja, esiintyy yhä vain useammin. More animal species are going extinct every year due to the effect of climate change on the ecosystems and habitats they live in. Lisää eläinlajeja häviää joka vuosi ilmastonmuutoksen vaikutuksen vuoksi ekosysteemit ja elinympäristöt, joissa ne elävät. So these islands which are disappearing, but it's not only islands, but also when we think about the polar islands, they are disappearing as well. Antarctica and the polar islands or the polar continent. Myöskin joka puolella, kuten puhumme Etelä-Napamantereesta ja Napa-jäätiköt ja Napamanner. Well, there is a little joke for us. I'm sorry there. These are one of the islands which are disappearing. I'm sorry I didn't change the slides. There is a little joke for us. There is a one polar bear which is asking that I wonder what the effect the US leaving will have on the Paris. I'm sorry, I cannot see very well. Accord, sorry. And the other one is saying this is Paris. Eli tuossa kaksi jääkarhua keskustelevat ja toinen ihmettelee, että minkälaisen vaikutuksen USA:n lähteminen Pariisin ilmaston kokouksesta saa aikaan, ja toinen niistä vastaa, että tämä on Pariisi. Well, this is from some kind of joke about our situation. Tämä on jonkunlainen vitsi tästä tilanteesta, but it is not a joke at all when we are thinking about what is really happening. This time we are concentrating upon a few species of animals. Tällä kerralla katsomme muutamia eläimiä, but how the climate change is affecting animal kingdom. Eli tällä kertaa keskittäydymme siihen, että millä lailla sitten ilmastonmuutos vaikuttaa eläinkuntaan. We have to make a very deep, serious look when we think about our little brothers and sisters in animal kingdom. Meidän täytyy katsoa nyt todella syvästi, mikä tapahtuu eläinkunnassa meidän nuoremmille sisarillemme ja veljillemme. So the climate change is affecting animal species in some very specific ways. Ilmastonmuutos vaikuttaa eläinlajeihin hyvin tietyllä tavalla. So there are some of them what we are now going to look. Ja näitä on muutamia, mihinkä nyt keskittäydymme. So animals have to adapt to the changing climate, which has made their habitats less comfortable and sometimes even inhospitable. Eläinten on sopeuduttava nyt muuttuvaan ilmastoon, mikä on tehnyt heidän elinympäristöistään vähemmän mukavia tai joskus jopa aivan mahdottomia. They're dealing with increases in water, niin täytyy sopeutua lisääntyneeseen veteen, air and solid waste pollution, ilman ja kiinteiden jätteiden pilaantumisesta johtuvista syistä.
that affects the food they eat, jotka vaikuttavat niiden syömään ruokaan, and the habitats they live in ja heidän elinympäristöihin. Some animals have to alter their breeding and feeding patterns in order to survive the impacts of climate change. Joidenkin eläinten on muutettava kasvu- ja ruokinta tai ruokailutapojaan selviytyäkseen ilmastonmuutoksen vaikutuksista. If these animal species can't migrate to areas with a more favorable climate, it makes it much more likely that they will become extinct. Jos nämä eläinlajit eivät voi siirtyä alueelle, jossa on suotuisampi ilmasto, on paljon todennäköisempää, että ne kuolevat sukupuuttoon. And this is the challenge being faced by many wild animals today. Ja tämä on se haaste, jota monet villieläimet kohtaavat nykypäivänä. So we will look now 6 species. Katsomme nyt 6 eläinlajia. Cheetah, gepardi. The cheetah it is currently listed on the red list of threatened species. Gepardi on tällä hetkellä yksi uhanalaisista lajeista, joka on punaisella listalla. It is the world fastest land animal. Se on yksi maailman nopeimmista maaeläimistä. And it's facing a speedy decline in population numbers in the face of climate change. Ja sen määrä vähenee nopeasti ilmastonmuutoksen edetessä. As a result of this, cheetah have had to change their diets. Tämän seurauksena gepardien on pitänyt muuttaa ruokavaliotaan and prey on the other animals that live in the same environment ja saalistamaan nyt muita samassa elinympäristössä eläviä eläimiä. A rise in temperatures has even affected this big cat's ability to reproduce. It's interesting, even though the cats and the cats animals, they like warm, but they are very, very sensitive actually to this a little bit highering of the temperature. On mielenkiintoista niin kuin nähdä tämä, että kissaeläimet, vaikka he pitävät lämpöisestä ja lämpimästä, niin joka tapauksessa kissaeläimille ihan pieni lämmönmuutos on erittäin haitallinen. Some studies have shown that many male cheetahs have lower testosterone levels. Ja jotkut tutkimukset ovat osoittaneet, että monet urospuoliset gepardit ovat laskeneet testosteronitasoja. Scientists believe that these findings are due to the higher temperatures caused by global warming. Ja tutkijat uskovatkin, että nämä havainnot johtuvat maapallon lämpenemisen aiheuttamista korkeammista lämpötiloista. Well, we know from the science that sperm is very sensitive to the temperature. Me tiedämme, että sperma on hyvin herkkää lämmölle. So because the number of cheetahs in the wild is declining steadily, conservationists are calling on the global community to study these animals and gain a deeper understanding of their behavior. Koska gepardien määrä luonnossa nyt vähenee tasaisesti ja uhkaavasti, luonnonsuojelijat kutsuvat globaalia yhteisöä tutkimaan näitä eläimiä ja ymmärtämään syvemmin niiden käyttäytymistä. And we can align now with these big cats. Voimme virittäytyä näihin suuriin eläimiin, kissoihin. And keep them in our minds when we have our
meditation and when we call help also to this species. We are going to have in our series different species and concentrate to different species in our programs. Me tulemme keskittäytymään näihin eri eläinlajeihin eri ohjelmissamme. And then the big panda. Ja sitten tuo suuri panda. I think many of us already know that this beautiful animal is in danger to disappear as well. Me varmasti tiedämmekin jo, että panda on yksi niistä uhanalaisista eläimistä. For instance, here in Finland, Chinese government gave us permission to have 2 pandas. Itse asiassa meillehän annettiin, Kiinan valtio antoi luvan ähtärin näille 2 pandakarhulle tilaan. So it is the worldwide project to try to save these pandas. On maailmanlaajuinen projekti menossa, jossa pyritään pandoja suojelemaan. In different zoos are these pandas at the moment, and they are hoping that they are producing more babies. So let us pray for these animals too. Pitäkäämme mielessämme myös näitä eläimiä, joita nyt pyritään eri eläintarhoissa sitten saattamaan ja lisääntymään. This is a wonderful image about panda, and somehow I think it is bringing about panda's very playful character forth. Tämä kuva on minusta ihana. Se jotenkin tuo esille sen pandakarhun tämmöisen leikkisen puolen. Climate change is reducing the amount of bamboo, which is the food of pandas. Ilmastonmuutos vähentää bambupuun määrää, joka on pandakarhun pääasiallisen ravinto. That grows in these animals' natural habitats in China, jota kasvaa sitten näiden eläinten luonnollisessa elinympäristössä Kiinassa. Apart from being the bear's staple diet, bamboo also provides them with shelter from the elements. Sen lisäksi, että bamboo on karhujen ruokavalio, se tarjoaa myös heille suojaa. So the effects of climate change have a big impact on the well-being of this giant panda bear. Ilmastonmuutoksella on erittäin suuri vaikutus tähän jättiläispandakarhun hyvinvointiin. So let us again tune into this panda bear. Virittäytykäämme nyt tuohon pandakarhuun. And then the third one, ja nyt 3. eläin, johon keskittäydymme, is green turtle, on vihreä kilpikonna. Green turtles, like many animal species, are sensitive to the changes in temperatures caused by global warming. Vihreät kilpikonnat, kuten monet eläinlajit, ovat herkkiä ilmaston lämpenemisen aiheuttamalle lämpötilan muutokselle. And because a baby turtle's sex depends on the temperature of the sand where the egg is laid,
climate change has an enormous impact on these turtles' development too. Vihreät kilpikonnat, kuten monet eläinlajit, taikka ilmaston lämpenemisellä on suuri merkitys sille sukupuolelle, mikä vihreälle kilpikonnalle tulee. Silloin kun tuo kun muna munitaan. We can just think about that. So the warm areas produce female turtles. Lämmin alue tuottaa naispuolisia kilpikonnia. So with climate change causing an increase in temperatures, more females than males are hatching. Joten ilmastonmuutos aiheuttaa lämpötilan nousun ja enemmän naaraita kuin uroksia kuoriutuu. And this reduces the number of male green turtles around. Ja tämä vähentää urosten määrää ympäristössä. As we see again that the male turtles are in greater danger. Ja tässäkin taas näemme, että uroskilpikonnat ovat vaaravyöhykkeessä. And this then will affect the population growth of green turtles in the future. Ja tämä sitten tietysti vaikuttaa vihreiden kilpikonnien populaation kasvuun tulevaisuudessa. It means fewer mating partners for female turtles. Ja se tietysti tarkoittaa vähemmän urospuolisia kilpikonnia naaraskilpikonnille. And here is this very touching image of little tiny green turtle. Ja tuossa on sitten hyvin koskettava kuva pienestä vihreästä kilpikonnasta. So let us take into our hearts also green turtles. Ja myöskin ottakaamme tuo vihreä kilpikonna nyt sydämiimme. And then the fourth one is Asian elephant. So in the elephant population we have two elephants, the Asian one and then the African one. Eli on kahdenlaisia elefantteja, aasialainen ja tuo afrikkalainen. These floppy-eared mammals are particularly affected by high temperatures. Korkeat lämpötilat vaikuttavat erityisesti näihin leveäkorvaisiin nisäkkäisiin. This is because they need to drink a lot of fresh water to survive and even more when the weather is warmer. Tämä johtuu siitä, että näiden eläinten täytyy juoda paljon makeaa vettä selviytyäkseen ja vielä enemmän, kun sää on lämmin. So climate change and global warming make it more difficult for elephants to get all the water they need every day. Joten ilmastonmuutos ja ilmaston lämpeneminen vaikeuttavat elefanttien saamaan
kaiken tarvitsemansa veneen joka päivä. Warmer conditions also make it easier for invasive plants to thrive and outgrow the elephant's regular food sources, like bamboo leaves and bananas. Lämpimämmät olosuhteet myöskin tekevät kasvien menestymisestä mahdottoman. Elefanttien tavallisia ravintolähteitä ovat bambu ja banaani, jotka tarvitsevat molemmat paljon vettä. Here we have this few lovely images of this baby elephant, and they really need also water to clean their skin in the water. Ja ne tarvitsevat myös paljon vettä pestäkseen ihonsa. There are all kinds of insects and parasites which are attacking in their skin, and they need water for washing these away. Elefantit tarvitsevat myös pitäkseen ihonsa puhtaana kaikista loisista. Ne piehtaroivat vedessä saadakseen nämä loiset pois. So let us take these elephants into our hearts. Otamme myös nämä pienet elefantit meidän sydämiimme. And then we move into the bird kingdom, the penguins, ja sitten siirrymme lintukuntaan pingviineihin. These birds live on the Antarctic continent. Nämä pingviinit elävät Etelämantereella and feed on krill, shrimp-like creatures that live under the ice sheets. Ja ne käyttävät ravinnokseen grillejä, jotka ovat katkarapujen kaltaisia olentoja, jotka elävät jääpeitteiden alla. Climate change is causing the ice in these areas to melt. Ja ilmastonmuutos aiheuttaa jään sulamisen näillä alueilla. As the ice melts, krill populations decrease. Ja kun ilmasto lämmittää jäätä, se myöskin silloin sulaa. Ja nuo grillipopulaatiot vähenevät. And the penguins have to migrate from their natural habitats to find alternative food sources. Ja pingviinien täytyy siirtyä noilta alueilta, jotta ne voivat löytää jotakin vaihtoehtoista ruokaa. This makes it harder for them to settle down and mate. Tämä saa se vaikeuttaa niiden asettautumista näille perinteisille alueille ja niiden pesimäkautta. And we can understand also when there is these little babies and then they do not have food. That's why these little penguins are dying. Ja tietysti ymmärrämme sen sitten, kun ruoka loppuu, niin pienet pingviinit kuolevat. Also there is some very horrible thing what is happening to penguins is that they are creatures which have used to very, very demanding weather and snow. Nämä pingviinit ovat tottuneet hyvin kylmiin olosuhteisiin ja lumeen, but their feather is not
develop to resist water, mutta näiden lintujen höyhenet untuvat eivät ole rakentuneet estämään vettä. So when there are watery seasons because of the climate change, normally it was snowing and it could be very, very hard wind, but because of this moisture, it is also killing these little penguins because they cannot fight against the moisture, and that's why the moisture goes into the under these feathers that they have. Eli tuo vesi menee näiden untuvan läpi ja sitten kylmettää nämä pienet linnut, koska ne eivät pysty taistelemaan evoluution mukaan kylmää vastaan. Ne pystyvät, mutta ei kosteutta vastaan. So we take again these little penguins in our hearts. Otamme nämä pienet pingviinit sydämiimme. And the sixth one is polar bear. Ja tuo 6. on sitten jääkarhu. Climate change and global warming reduce the amount of Arctic sea ice. Ilmastonmuutos ja sen lämpeneminen vähentävät arktisen merijään määrää. This ice is important because it's what polar bears live on and where they hunt for seals. Ja tämä jää on tärkeä, koska siinä jääkarhut elävät ja missä ne metsästävät hylkeitä. So as the amount of ice becomes less, this means that polar bears have less access to food. Kun jäämäärä pienenee, jääkarhuilla on vähemmän ja vähemmän ruokaa. And their habitats are becoming smaller. Ja niiden elinympäristö vain pienenee. So when we think about deeply that we cannot just not concentrate upon humanity only. Emme todellakaan voi vain ajatella ihmiskuntaa pelkästään. We have to think how our little sisters and brothers in animal kingdom are doing. Meidän todellakin tarvitsee miettiä, miten meidän pienet sisaret ja veljet eläinkunnassa, mitä niille tapahtuu. We were going through now 6 animals. Let us take the polar bear in our hearts. Ottakaamme nyt jääkarhu sydämiimme. Even though we can think that polar bear is a beast, vaikka ajattelemme, että jääkarhu on peto, but still we know that it has its own place. And it's horrible to look that there is no living space, that the living space is disappearing. Vaikka se jääkarhu onkin peto, mutta sillä on oma paikkansa ja on jollakin lailla hirvittävää katsoa, että sen asuinympäristö häviää. So we have the last moment to really think what we are going to do. On todellakin viimeinen hetki ruveta miettimään, mitä me alamme tehdä.
We have to make plans. Meidän täytyy tehdä suunnitelmia. Climate change has made life trickier for these animal species, and in some cases it's pushed them up the endangered animal species list. Ilmastonmuutos on tehnyt näiden eläinlajien elämästä hankalaa, ja joissakin tapauksissa se on nostanut näitä eläimiä ylöspäin uhanalaisten eläinlajien luettelossa. So a human being, if we take action, we certainly can make some changes. Jos me nyt otamme härkää sarvista, me voimme tehdä muutoksia. Ja varmasti voimme tehdä näin. So let us now start our meditation. Nyt aloitamme meidän mietiskelytyömme. Today the moment of adequate tension in the life of humanity has been reached. Nyt on saavutettu riittävän jännitteen hetki ihmiskunnassa. The angel of the presence and the dweller on the threshold are at grips. Läsnäolon enkeli ja kynnyksen vartija ovat käsikähmässä. Humanity stands apparently at its challenging hour. Ihmiskunta seisoo ilmeisen varmasti sen haastavimmalla hetkellään. But the cry is going also forth for aid. Mutta myös avunhuuto kulkee. For relief, helpotuksesta, for revelation, paljastuksesta, for light, valosta, and for strength to shake off that which is evil, ja vapauttamisesta pahasta. Let us now stand consciously in the sacred circle of brothers and sisters. Seisokaamme nyt tietoisesti sisarten ja veljen pyhässä piirissä. In unified purpose, yhdistyneessä tarkoituksessa. And creating an open channel, contacting the group soul. Seisoen yhdistyneessä tarkoituksessa ja kääntyen sisäänpäin kohti ryhmäsielua. We stand consciously, seisomme tietoisesti, and remind ourselves, why did we come here in this incarnation at this time? Muistuttaen itseämme, miksi me tulimme tähän aikaan, tähän inkarnaatioon. We all came for helping this transition. Me kaikki tulimme auttaaksemme muuntamaan ja menemään läpi tämän muunnoshetken. Transition into the new life. Transition uuteen elämään. And keeping up the vision for the new dawn and better, more, the life more abundant. Ylläpitämään visiota runsaammasta elämästä. Our planet is in our hands. Meidän planeettamme on käsissämme. Let us now align with the plan of hierarchy and of the Christ.
Virittäytykäämme nyt hierarkian ja Kristuksen suunnitelmaan. How the heaven is brought on physical plane. Kuinka taivas tuodaan fyysiselle tasolle. Let us say together, we have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Sanokaamme yhdessä. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. And welcome his presence. Ja toivotamme Kristuksen läsnäolon tervetulleeksi. Each etheric center has to be magnetically linked. Jokainen eteerinen keskus, se täytyy magneettisesti liittää yhteen. In full alignment with the corresponding centers in the emotional and mental bodies. Virittäytyneenä vastaavien emotionaalisten ja henkisten keskusten ja kanavien kanssa, so that the flow of force is unimpeded, niin ettei voiman virtaus esty. Each center has then to be awakened afresh by the sacred fire. Ja jokainen keskus on herätettävä uudestaan pyhän tulen kautta. The sacred fire is pouring from the center from the heart of the sun. Pyhä tuli virtaa auringon sydämestä. Let us align with this purifying fire which is pouring from the sun, the real prana. Virittäydymme tuon auringon tulienergiaan, todelliseen pranaan. Which is giving life force to all created world, ja mikä antaa elämän voiman koko luodulle luomakunnalle. Now draw the energy from your solar plexus towards the heart. Vedä nyt solarplexuksen energia sydämeesi. And thus in your consciousness, uniting the third kingdom with the fourth kingdom, the animal kingdom with the human kingdom. Samalla yhdistäen kolmannen ja neljännen luomakunnan, eli eläinkunnan ja ihmiskunnan. So we center strongly in the heart. Keskittäydymme voimallisesti sydämeemme.
And now draw the energy from the heart to the head center, the heart within the head. Ja nyt vedämme sydämestämme energian pääkeskukseemme, sydämeen, joka on pääkeskuksessa. We center your force in the head center, keeping the mind steadily in the light. Keskitämme voiman pääkeskukseen ja pidämme mielemme tasaisena valossa. And now in your own words, offer yourself to the soul. Omin sanoin, avaa itsesi sielulle for cooperation, yhteistyöhön. And we align those who have and are working in triangle work. Virittäydymme nyt kaikki, jotka työskentelevät kolmiotyöskentelyssä. Align with your triangles. Virittäydy nyt kolmioihisi. And we can imagine the network of light around the planet. Ja voimme nähdä planeetaarisen verkoston, valon verkoston. There are great beings in Shambhala. On olemassa suuria olentoja Shambhalassa. We align with the 3 Buddhas of activity in Shambhala. Virittäydymme 3 aktiivisuuden Buddhaan Shambhalassa. Those who are ready to help humanity in emergencies. Nuo olennot, jotka ovat valmiita auttamaan hätätilanteissa. And they can use the triangles in that emergency work. Ja he voivat käyttää näitä kolmioita hätätilan vallitessa. Now we will create very high triangle. Nyt muodostamme hyvin korkean kolmion. Being aligned with the group soul, ollen keskittäytyneenä ryhmän sieluun. We contact 2 masters. Virittäydymme 2 mestariin. Master Rakochi and Master Jupiter. Virittäydymme mestari Rakochiin ja Jupiteriin.
with the Manu ja myöskin Manuun. Why do we do this is that this line is a line of the first ray. Se miksi teemme tämän, tämä on ensimmäisen säteen linja. These great beings are working with the governments of the nations. Nämä suuret olennot työskentelevät hallitusten parissa, eri maiden hallitusten parissa. And all statesmen and rulers, hallitsijoiden ja valtionpäämiesten. And we keep that line open. Pidämme tämän linjan avoimena. When we are going to have our work in this climate change, and we invoke wisdom and vision of the future, which these statesmen and rulers are affecting in the law process, law creating process. Ja me pidämme tämän linjan yllä sen tähden, että me kohta pyydämme viisautta ja apua hallituksen valtiomiehille ja hallitsijoille niin, että lakiprosessissa nyt alkaa tapahtua ihmiskunnassa muutoksia. So we keep that alive. Pidämme tämän elävänä. Now the charging with spiritual light and force can then take place. Nyt latautuminen henkisellä valolla ja voimalla voi tapahtua. And we are starting to enter into the true quiet of union. Ja alamme lähestyä todellista yhdentymisen rauhaa. This is done by the soul, your true self, which is gathering you, its personality into itself. Ja sen tekee sielu, todellinen itsemme, joka ikään kuin kokoaa meidät persoonansa itseensä. We hold that, ylläpidämme. We are starting to enter into silence ja olemme lähestyä hiljaisuutta. And we can now, those who are in the west, align with the Master Rakochi and Manu, and those who are in the east, in Asia and eastern part of the globe, you will align with Master Jupiter. We hold that triangle. Me, jotka olemme täällä
Lännessä me virittäydymme mestari Rakotsiin, who is also called in some sources Master Saint Germain. Eli virittäydymme täällä lännessä mestari Rakotsin, jota myös mestari Saint Germainiksi joskus kutsutaan. Remind yourself. Muistuta nyt itseäsi. Master DK said, He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response, we'll see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa pyydetään hänen nimissään ja uskoen vastaukseen, se tulee tapahtumaan. We keep our strong alignment with the soul, ylläpidämme voimallisen yhteyden sieluumme. And the channel of the triangle ja tuon kolmion kanava. And then we start to work in silence. In your own words, you call help for the animal kingdom. Nyt omin sanoin kutsumme apua eläinkunnalle. And we have 3 minutes silence to work in true quiet union. 3 minuuttia työskentelemme täydellisen rauhan yhteydessä. Calling help for our animal sisters and brothers. Nyt kutsumme apua eläinsisarillemme ja veljillemme in this climate change, tässä ilmastonmuutoksessa. And 3 minutes in silence. Ja nyt 3 minuutin hiljaisuus.
And now we hold this triangle of the first ray. Nyt virittäydymme ensimmäisen säteen kolmioon. And we are truly visioning that the governments in every single country is now taking very seriously and very, very quick actions in this climate change, and brave actions in decisions. Visualisoimme nyt, että maan hallitukset kaikkialla jokaisessa maassa ottavat rohkeita ja nopeita päätöksiä, muutoksia tässä ilmastonmuutoksessa. Ja käytämme tätä tahdon ensimmäisen säteen energiaa. Aligning in the group with the will of God, virittäytyen Jumalan tahtoon. And we can visualize how the clamors and selfish means are disappearing. Voimme nähdä, kuinka itsekkäät tarpeet ja halut häviävät. All this greedy ways of doing things, old ways of doing things. Näemme, kuinka kaikki vanhat tavat häviävät. All this is disappearing, dissolving. Kaikki tuo häviää. And more light is pouring into the governments and lawmaking processes. Enemmän ja enemmän valoa virtaa kaikkiin lakiprosesseihin, all decisions, kaikkiin päätöksiin. And now in our group we stand together very consciously and we demand that these changes has to come. The wiser decisions for the betterment for all nations and for the whole globe and for animal kingdom. Me visioimme ja itse asiassa henkisesti vaadimme nyt ryhmänä, että näiden muutosten täytyy tulla. Again, standing as one unit, as one will in the group. We are now calling beforehand for this coming climate conference. Nyt taas yhtenä ryhmänä tähän tulevaan ilmastonmuutoskonferenssiin. Let us invoke the angelic presence
kutsukaamme nyt enkelten läsnäoloa. Those messengers of the hierarchy who are the intermediate between humanity and the Christ and his hierarchy, already starting the inner guardianship. Ne kutsumme kaikkia näitä välittäjiä, viestintuojia ihmiskunnan ja hierarkian välillä, jo aloittamaan sisäisen läsnäolonsa. To prepare the substance within, aloittamaan substanssin valmistamisen. That in this coming conference, all these leaders are able to take brave decisions and steps, niin että kaikki nuo osanottajat, valtion päämiehet, uskaltavat nyt ottaa rohkeita päätöksiä ja askeleita eteenpäin. We remember that the hierarchy is working via the events. Muistamme, että hierarkia työskentelee kokoontumisten ja tapahtumien kautta. Let your call be heard. Anna kutsusi kuulua. Let our call be heard. Kuulukoon meidän kutsumme. Spiritually we demand better conditions. Henkisesti vaadimme parempia olosuhteita. Spiritually we demand that these changes for the soul life is going to be chosen. Henkisesti vaadimme, että sielun suunta on se, mihinkä olemme menossa. Materialistic and old selfish ways may go. Kaikki itsekkäät ja vanhat tavat voivat mennä. We all stand now for the great change in humanity. Me kaikki seisomme nyt suurten muutosten edessä ihmiskunnassa. And this change has to be towards the soul qualities, the soul values. Ja muutoksen täytyy mennä kohti sielun laatuja ja sielun arvoja. Loving relationships, right human relationships, oikeiden rakastavien ihmissuhteiden suuntaan. And protecting all living beings, ja kaikkien elävien olentojen suojelemiseksi. And we place in our hearts all our young people all around. They have a great responsibility in coming future. Siunaamme myös kaikkia meidän nuoria, sillä heillä on suuri vastuu tulevaisuudessa. We see in the horizon the sun rising. Näemme horisontista nousevan auringon. The sun of the spirit, hengen auringon. It sends all its 7 qualities
Sen kautta kulkee kaikki 7 laatua. And the group become as a lens for these descending energies. Ja ryhmästä tulee ikään kuin linssi näille laskeutuville energioille. And through the group, they are poured forth into the world. Ja ryhmän kautta ne vuodattuvat maailmaan. And great invocation, suuri invokaatio.
Thank you, dearest friends. Kiitämme jälleen, rakkaat ystävät. Thank you for your presence and for your participation. Kiitämme läsnäolostanne ja osallistumisestanne. Tomorrow at the same time we will continue with the meditation attracting money for hierarchical purposes. Ja huomenna sitten tähän samaan aikaan jatkamme kutsumalla rahavarantoja hierarkisiin tarkoituksiin. We wish you a beautiful day, beautiful evening, whatever is your time zone. Toivotamme teille oikein ihanaa loppuiltaa. And now good night and namaste from the north. Nyt oikein hyvää yötä ja namaste täältä etelästä.